No niin, hei vaan hei ja tervetuloa ProPirkin kakkosen pelin pariin jälleen kerran. Nythän on niin, että seuraava paikka on taivaan lampi 30 minuuttia, niin kuin ollaan totuttu. Lähtöpaikka kakkonen ja vain ahvenkisa on tällä kertaa. Vain ahvenkisa on tällä kertaa. Katsotaan, onko onni myötä tässäkin matsissa. Viime matsihan me voitettiin, yllätys, olenhan mestari. Ja niin, ei muuta kuin lähdetään kohta katsoa, että kuinka tässä äijä nyt tällä kertaa sitten käy. Itseluottamus on ainakin kohillaan. Jaha, sit lähti. Itseluottamus on edelleen tosiaan kohillaan. Ei mitään ongelmaa. Meitsi vietän. Okei, täällä on nyt kyllä ihan oikee tiimi. Team Tylsäkaira täällä on tällä hetkellä pelaamassa. Niiden serverikin itse asiassa. Niin. Sanotaan näin, että nyt tuntuisi voitto hyvältä, jos herkuttelisin kaikkien noitten ohi tuolta. Mutta ei se mitään. Lähetään kattoo, kun ei enkä. Noni, siellä lähtikin sit. Katsotaan, kun äijän käy. Ajattelin suunnistaa tuonne vasempaa yläkulmaa. Mutta itse asiassa vähän tapa sen verran, että painutaan tuonne alakulmaan kuitenkin. Jäädään tuonne vasempaan alakulmaan, tai ei ihan alakulmaan, mutta tuohon vasemmalle kuitenkin tunnen noin. No. Näin mennään tuonne jonnekin. Tuolta lähdetään etsiä sitä mörköä, millä saadaan voitto kotiin, eli jonnekin tuohon kohtaan ehkä. Joo. Jossain tossa on ihan sopiva. Vaetaan sitten siis ihan pikkasesti paikka, eli tuohon, lähellä kaislikkoa. Siinä ne ahvenet varmasti viihtyvät. Saattaa olla toki, että haukikin siellä viihtyy vaanimassa ja yitsimässä ahvenia, jotka minun tasuriini olevat on tuleva käymään kiinni. Mutta ei se mitään. Nostetaan hauki pois tieltä ja sit nostetaan ahvenet. Ahvenia loput. Koitas nyt, laiska. Kelkit puolitoista minuuttia valttia rallaa kesti juosta tänne. Se pitää muistaa painaa mieleen, ettei käy vahingossa huonosti. Noin. Ja mulla on itse asiassa ihan väärä vapakin täällä. Otetaan toi keskimmäinen. Näin. Mutta kun sinne vaan uimaan ja katsotaan kuinka äijän käylki tässä tapauksessa kromikseen. Ui ui ui, siellä heti taas käydä joku. Mutta tarppihan multa meni ohi. Ainakin se nousi erittäin lupavasti pystyyn. Nimittäin toi pää tuolta. Taas pikkusen kireämmälle tuota heilumista, ettei käy oikein huonosti. Tuossa voi muuten käydä pian niin, että heiluu itsensä pihalle koko homma. Eikä muka yhtään ahventa nyt muka halua jäädä mun tasuriin kiinni. Ui, siinä se taas tulla. Tää on vähän isompi kyllä. No haukihan se. Taisin juuri äsken sanoa siitä hauesta, että se varmaan väijyy siellä, mutta ei se mitään. Nyt se on pois tieltä, nyt pitäisi tulla affenaa. Pitäisi tulla affenaa, mutta tuleeko? Se on ihan eri juttu. Ui, siinä näykkäsi kiinni. Kyllä, affenahan se sieltä, 40 grammanen. Ei mitään. Nostetaan lisää. Nyt on todennäköisesti tuo ahvenpotti avattu tuolta. Kyllä, kiitos. grammanen, juu. Mä en tiedä, kun taisi lukea, että vain ahven. Meinaako se määrissä vai painossa? Oli kummi oli. Aion kyllä yrittää ottaa tän kotiin tän voito. Sillä näköjään toi chatissa hölöttää noin.
admin ja kapteeni kertovat, että muistakaa nyt, että avaa ahven. Jengi oli vähän ihmeessä, että mitä hittoa näköjään. Ei kirre paljon auta. Jahas. Joku vissiin nostanut kirre. Ei se mitään. Ui, se on mulle kotiin päin. Tuli hyvä tärppi. Uiku, ihana. 50 grammanen. Juu, kelpaa. Kaikki jää tonne lähtöpaikan eteen. Tuu tänne vaan. Siinä oli kiinni, kyllä kiitos. Nyt pureksii kyllä tosi hyvin tuohon tasuriin. Erittäin hyvä. Oikeinkin hyvä. Jos vielä kerta sinne kyllä nappaisi kiinni. Aiku kiva. 40 grammanen, juu. Tää on meitsin peli. Mä hakkaan koko Bergelen tiimin tosta. Hakkaan koko tiimin kyllä. Näillä affenilla. Kohta käy niin, että tulee surupöksy nimittäin muille. Mä on kuitenkin ihan tuntematon näissä piireissä. Vielä aika harvoin tulee pelattua tätä. Nyt on, joo, eilen tuli pelattua, nyt tulee tänään, mutta ei se musta millään tavalla millään tavalla tunnettua pro-pilkkiä kyllä tee, mutta eipä se mitään. Voi perhana, nyt kun loppu tää syönti, ei näköjään sieltä taisi olla kiinni. Kyllä. Juu, 30 grammanen, aiku kivaa. Seuraava, olisiko seuraava joku 100 grammanen? Saisi olla kyllä, kelpaisi mainiosti. Nappaisiko kiinni? Ihan kohta, tunnen sen. Nimittäin aivan juuri. No. Hyvä parvi oli tossa äsken, nyt kyllä mukaan oikeasti sitten loppu. Toivottavasti ei. Ei vieläkään. Tosta taisi käydä äsken. Nyt näky. Nyky. No. Otas uudestaan kiinni sieltä. Ei mitään. Ei mitään. Ei mitään. No. Nytkö se loppuu se mun tuuri tähän sitten, kun kanallento, kyllä, siellä oli kiinni ja ylöskin se tuli, ihanaa. 46 grammaa, no ei ihan sitä 100 grammasta, mitä mä haaveilin, mutta ei se mitään. Otetaan seuraava. Oisko kiinni niin kuin nyt? Ei. Entäpäs tämän heilautuksen jälkeen. Ei. No joo, ei siinä mitään. Palataan siihen kohtaan siinä vaiheessa, kun kalatärppää kiinni. Ai ja, siinä olikin näköjään heti nyky. Ui, siinä se tuli. Eipäs palatakaan. Nostetaan nyt sieltä 41 grammanen. Kokeillaan uudestaan. Näin. Sinne vaan parventen sekaan. Mutta niin, joo, palataan nyt sitten siinä kohtaa, kun kala nousee. Ui, nyt on kiinni, kyllä. Juu, siitä tuli listakin muuten näkyy, mä oon 1/6 tällä hetkellä. Se on ihan ok. Ja mä taida kyllä Björnis siis olla kiinni millään, se on nostanut ihan uskomattoman määrä ahvenia näköjään. Hyvän kokoisiakin sellaisia. Ai ai ai, siinä taisi olla nyky. Pääs ohi. Hei! Miten siellä? Täytyy kohta itse asiassa vaihtaa tuohon tasuriin, ei kun tuohon pystypilkkiin. Kokeilla kuinka siihen pureksi. Perhana siinä oli kiinni, mutta en saanut ylös sitä. Joo, vaihdetaan tässä kohtaa pystypilkkiin. Katsotaan, onko siitä mitään hyötyä. Kupari pysty muistaakseni pureksi ihan kivasti toi ahvena.
Nuu, ei ihan väärä, mä haluun survia sen. Hyvä rivi tuolla alemmalla lammella tätä väkeä. Ui, nyt oli kiinni. Pieni kuin piru, mutta kelpaa, koska se on ahven. 8 grammaa, jes. Ai, no niin, ja se lutkutti sitten, että on koko survia sen. Uudestaan. Kyllä, siinä kävi äsken joku vähän maistelemassa. Oli liian hidas. Nyt on kiinni, kyllä. Irtosi, voi perhana. Entäs nytte? Kyllä. Pientä on, 17 grammanen. Entäs sitten? Kyllä, sieltä tulee. Se oli vähän paremman kokoinen. 50 grammanen, juu, kelpaa. Sitten sieltä taas seuraava, näin. Nyt on isompi, ihan pienesti isompi. No itse asiassa aika pirusti isompi suoraan ykköseksi, 70 grammanen melkein. Tolla saadaan vielä yksi kiinni, kyllä. Nuu, iso siinä. Kyllä. Vieläkö se jäi? Kyllä, jäi toi pikkutynkä tonne, se kelpaa edelleen. Olisiko siinä? Kyllä. Joo, nyt rupes pureksi aika hyvinkin. Näköjään toi tasuri ei ollut paras mahdollinen vaihtoehto, vaikka hyvä oli kyllä sekin. Mutta tämä pystypiikki näköjään käy vielä paremmin näille ahvenille. Ja nimenomaan kupari pysty. Justiinsa noin, kyllä. Aivan ihanaa. Pyh. 9 grammana. No. Kaikki on edelleen kotiin päin. Täällä näkyy muuten, tuli vasta nyt katsottu noin väliaikatilanteet, niin 8 minuuttia on noin väliaikatilanteet. Eli seuraava tulee siinä 14 kohdalla, kun se on. Nyt on kans vähän paremman kokonaan. Ei hirveästi, mutta tarpeeksi kuitenkin. Näin. Ei muuta kuin jatkuu. Upsista, sieltä tuli taas. Kyllä. 30 grammanen. Seuraavaa vaan ylös. Olisiko se siinä sitten niin kuin nyt? Ei vielä, mutta ihan just nimittäin. Nyt, kyllä. Näin, 16 grammanen, juu, kelpaa. Kaikki edelleen kotia päin. Paino nousee pienistä kuitenkin jonkun verran. Itseluottamus on kyllä tällä hetkellä kohdillaan. Olen kuitenkin kuudes. Ja näitä nousee, oi kuli hyvän kokonaan. Näitä kuitenkin nousee ihan hyvään tahtiin. Niin kyllä mä itseluottamuksen pidän edelleen pystyssä. Haluan hakkaa kaikki tästä. Täällä on kuitenkin 30 pelaajaa, vai mitä täällä oli. Olisi pitänyt katsoa kyllä, mutta semmonen. En tiedä paljon näihin mahtuu, oliko se joku 21 vai 31, kun tänne mahtuu, niin mä väitän, että se oli servu täynnä aika liikin. tuntuu syvältä kyllä vetää tästä itsellen kultapokaali taskuun. Paras kolmestakin kelpaa. Mutta en ole pahoillani, vaikka putoisinkin jonnekin muille sijoille. Tää on erittäin kivaa. Hauska pelata. Ui. Ui, perhana se irtos. Ai. Toi tuntuu pahalta, kun se pääsee karkuun. Ui, se on uudestaan kiinni. Kyllä. 24 kappaletta jo pikku appuroita. Kohta tulee väliaikatiedot. Toivottavasti en ole hirveästi pudonnut. Toivottavasti on hirveästi vain noussut.
Vieläkö sieltä tulisi yksi raitaselkä? Hiljasta on. Erittäin hiljasta. Nyt taitaa kyllä loppua syönti. Vähän näyttää siltä. Ui, ui, ui. Kyllä. 47 grammana, joo. Ehkä mä oon kivunnut. Tai no niin. Toisaalta muut voi vetää ihan samaa tahtia, niin voi olla niin, että mä oon vaan pudottanut paikkani tosta kutosesta, mutta kohtaa se nähdään, mikä se tilanne on. Noin, siellä on taas kiinni. Juu, kelpaa. Ai perhana, mä oon pudonnut. Ui saakelin. Nyt ne on imeskellyt aika piru hyvin. Ahveni, ja nyt mä putosin yhden. No itse asiassa yhden putosin vaan. Ja saakeli siellä oli kiinni. Nyt on uudestaan. Oon pudonnut yhden paikan alemmas. Ei se mitään, on kuitenkin parhaan 10 joukossa. On täällä kuitenkin enemmän pelaajia kuin 10 helpostikin. Pelkästään tuossa alemmalla heti lähtöpaikan vieressä enemmän kuin 10. Ei se mitään, jatketaan hyvää nostoa. Ei anneta periksi. Suomalainen ei anna periksi, on ihan varma. Noin, sieltä nousee taas. 18 grammanen. Voi, nyt näyttää vähän huonolta mun tilanne. Noin, sieltä tulee taas. Tää on vähän paremman kokoinen vissiinkin. Joo, 50 grammanen, pikkasen parempi. Ei paljon, mutta vähän. Kuitenkin kaikki on edelleen kotia päin. Ui, taas on kiinni. Juu. 15 grammanen. Pientä on. Menee vaan koko ajan pienemmäksi. Ja nyt näyttää siltä, että syönti on loppunut kokonaan. Jota vaihtaa paikkaa. Herra Jumala, täällä on jengi nostanut ihan töykeästi fisuu. Veretkin ruiskahtanut tuonne. Ei se mitään. Jatketaan me hyvää painostusta toivon mukaan. Joo, ei yhtään nykyy. Tulee nopeasti kokeiltuna. Kokeillaan vaihtaa takaisin tuonne tasuriin. Ei perkele, mitähän mä teen? Painan vahingossa väärää. Taisi käydä kyllä niin, että tuli Chromixille GG ja en pääse edes parhaan 10 joukkoon. Koska kalansyönti loppui kuin seinään. Katsotaan vielä. Ui, nyt on kiinni. Hyvän kokoinen pikkuinen appura, 44 grammaa. 1,5 minuuttia aikaa väliaikatietoihin. Tiedän kyllä, että mä en ole enää parhaan 10 joukossa. Nyt tuli nämä väliaikatiedot, mä oon pudonnut taas yhden. Se kahdeksanneksi, mä olin äsken 7. Aha, nyt sieltä taas on kiinni itse asiassa just kala. Juu. Mä paljon olisi jäljessä, mutta kuitenkin sen verran, että en pääse kyllä enää ykköseksi, ei ole mitään asiaa. Ui, nyt tuli kiinni. Ihan hyvän kokonen.
58, juu, kelpaa kyllä. Kos pitää lähteä tonne punnallekin. Ui, nyt oli hyvä kokonainenkin täky, mutta kala ei ollut kovin suuri. 34. 40 kappaletta ahvenia ja mä saan sillä 8. paikan, niin ei tää nyt kovin hyvin mennyt kuitenkaan. Ui, nyt on taas kiinni. Se oli ihan hyvän kokoinen sekin, 43 grammaa. Takaisin vaan. Just oli ottamassa huikkaa vedestä, niin söikin affena sieltä 47 grammanen. Jees, se on ihan ok. Ui, siellä oli kala vähänkaan kiinni, mutta en ollut tarpeeksi nopea. Ui, nyt otti hyvin kiinni. Kyllä, mutta vähän pienehkö. Kyllä me punnalle kuitenkin mennään. Mä haluan tietää, monessa mä tuun olemaan. Katsotaan, kui äijen käy. Voitto ei tällä kertaa kyllä tullut. Ui, nyt on taas kiinni. Vähän paremman kokoinen, kyllä. 50 grammanen. Vielä olisi aikaa nostaa 6 kalaa, jos tulisi oikein nopeasti. Ui, siinä tuli heti vastapallo. Taas on kiinni. Nyt on vähän paremman kokona. Ei hirveästi, mutta vähän. Puoli minuuttia aikaa, kun pitää lähteä. Eli yksi kala vielä. Sitten mennään tuonne punnalle. Ui, se on siinä, kyllä. Alright. Nyt olen kalani hankkinut 51 grammaa. Toivottavasti on edes 7. Toivon niin, että pirkko on kauempana ja ei ole näin lähellä. Kun, tai siis ei sano yhtään kalaa. Ei sano yhtään kalaa nyt sitten lisää, niin mä saisin edes paikan 7. Olisin tyytyväinen edes siihen. No niin, katsotaan kun jäijän kävi. Toivottavasti hyvin saas paran paikan 10. Sä et edes jengi tullut paikalla. 5. Jumalista. Krumis on tyytyväinen tähän. Mut hei, Krumis kiittää kuittaa. Kiitos kun olit messissä. Paina yläpeukkuu ja hei, yksi pikku juttu. Jos huomenna halutaan Farming Simulator 19 striimiä, niin kommentoi se tuohon alapuolelle ja änge se peukku ylös, niin mä tiedän, että huomenna tehdään siitä striimi. Mutta Krumis kiittää, kuittaa, palaa muihin hommiin ja lähtee tekemään jotain muuta. Kiitos ja moi moi.